sitten. Moi. Moi. Mä en oo vaihtopetsi. Mulla on tämmönen ihana orava. Mutta mä en oo vaihtopetsi. Mä näytän nyt kaikki vaihtopetset. Petsit siis vaihtopetsit. Yksi vaihtopetsi on. Minä otan. Tulo! Yksi. Tämmönen. Mä ihana vaihtopetsi. Wow, haluat. Näin. Nyt. Tule. Mä oon toisispäin vaihtopetsi. Tääkin on ihana. Tää on pöly. Joo, tää on vaihtopetsi. Näet kats on vaihtopetsejä. Nää kats. Tässä on LPS. Tässä ei ole tässäkään ei ole. Näissä ei ole ainaskaan mitään. Joo, heippa. Muistakaa, minä olen vaihtopetsi. Nämä 2 pölyä on vaihtopetsit. Joo, heippa.